Moro moro taas kerran. Lähdetään tekemään lihapullia, mutta ei ihan mitä tahansa lihapullia. Tehdään astetta parempia tällä kertaa. Ei mennä siitä, mistä aita on matalin. Ei tehdä niitä mummon herkullisia lihapullia, vaan tehdään ihan muuten herkullisia lihapullia. Ei tässä vaiheessa sanota enempää siitä asiasta. Mutta joo. Ainesosat alussa on hyvinkin simppelit, eli tietenkin pääraaka-aine löytyy tästä. Tämä on sitä naudan jauhelihan mersua, tai voisiko sanoa jopa jo Rolls-Royceakin, ihan mitenkä halutaan, tai Ferraria, ihan mitä vaan. Mutta siis hemmetin hyvää. Vesolan pihvilihoa, 12% rasvaa on tässä, ja 600 grammaa pötkö tästä pyöräytellään. Oivan makuisia lihabullerinoita, mutta pointtina on se, että oli liha kuinka hyvää tahansa, niin lihapulla ei välttämättä ole hirmuisen semmosia suussa sulavia, jos siihen ei tiettyjä ainesosia sekoitella, niin esimerkiksi tämä navetta likkööri on erittäin hyvä sitä kuohkeutta ja makuakin tuomaan sinne, ja totta kai liha tarvii kaverikseen sipulia. Sitä on tällä kertaa raastetussa muodossa. Toki sen voi myös veitselläkin leikata, mutta pointtina, että se olisi hyvä olla semmoista oikein pientä silppua. Niin, mielellään pientä. Minä en nyt jaksanut pieneksi ruveta hakkeloimaan, niin minä ajattelin, että samaan kaikessa kun raastetaan, niin pannaan mehuinen päivinä sitten kohta tuonne pannulle. Katsotaan sitä lisää. Mausteita on kaappi tuolla pullollaan. Palataan niihinkin myöhemmin. Nyt mä rupeen zoomailemaan kameraa tuonne paistinpannun ääreen. Lähdetään esivalmisteluihin. Näin. Pannu on kuuma, siellä on vähän öljyä. Pannaan tämä yksi raastettu sipuli tänne joukkoon. Pyöritellään sitä tovi tässä. Voidaan lisätä tässä välissä jo niitä mausteitakin. Eli periaatteessa kunnon liha ei kaipaa taaskaan kuin sen pippuri suola systeemi, niin tässä lähtee nyt mustapippuria. Noin. Voi laittaa maustepippuriakin, miksi ei. Ja lihafondia tai lihalimikuutio voi käyttää, mutta minä pistän nyt tällä kertaa ihan vain tuosta suolaa menemään tuohon tyyliin. Sitten tähän voisi laittaa toki paprikajauhetta, chiliä, mitä milloinkin. Oman maan mukaan valinta on vapaa, mutta itse pysyttää nyt aika simppeleissä. No pikkusen pannaan nyt tätä eksotiikkaa, että saadaan tulisuuttakin sinne ja paprikamakua. Elikkä savupaprikaa, tämä on täydellinen optio. Sitä ei kannata kyllä hirveästi laitella. Mut tällä viisiin maustellaan tämä sipulihässäkkä. Se kun tuolla öljyssä nuo maustettiin vähän aikaa mehiin, niin ne niinku aukee kivasti. Näin ainakin nämä ammatti-ihmiset väittää, menee ja tiedä sitten. Minä käytän itse aina omin ruokin mausita niin paljon, että se on ihan sama kuin ne käytetty öljyssä vai ei, ne kumminkin maistuu. Mutta sitten pannaan liettä vähän pienemmälle ja pannaan tätä kuoharia tänne semmonen desin verran. Ja muhitellaan pari minuuttia. Tässä tulee sitten semmonen soosi, mikä pannaan siihen jauhelihataikinan sekaan. Mut tää saa nyt hiljaisella lämmöllä tässä porista hetken. Sitten se pannaan jäähtymään, koska sitä kuumanahan tietenkään ei voi laittaa sinne jauhelihan sekaan. Niin pari minuuttia tässä ja sitten pois liedeltä ja odotellaan. Tässä välissä voi vaikka
kävästä tuota pistämässä saunan päälle tai mitä vaan. Tässä pisteessä ollaan nyt. Siinä on jauheliha, täällä on tämä jäähtynyt sipuli, kerma, mauste, hässäkkä, systeemi. Pannaan se tänne jauhelihan joukkoon. Ja varmaan joku katsoo nyt, että ei herran jumala, täytyykö se nyt noin vaikealla tavalla tehdä. Kyllä mä tiedän, että ei ole helpoin mahdollinen resepti tehdä jauhelihaa, mutta mulla on äärimmäisen vahva tunne ja usko siitä, että tässä tulee aivan monin verroin parempaa, kun näkee pikkusen enemmän vaivaa. Ja nyt rupeen vaivaamaan itseni tällä, että rupeen vaivaamaan taikinaa. Ai vitti, mikä puujalka vitsi, ai että sentään. Anteeksi. Mutta joo, tähän periaatteessa vielä voisi laittaa kananmunakin, jos alkaa pelottaa, että tämä ei tulisi oikein rakenteeltaan semmoiseksi hyväksi. Mutta katsotaan nyt vähän, kun mennään eteenpäin. Tässä olisi pointtina se, että tässä tulisi suhteellisen löysä taikina. Mun mielestä tää on nyt semmoista aika perussettiä. Mä vähän vierastan tuota kananmunankin käyttöä, kun mä oon mainostanut monilla videoilla sitä, että ei ne tarvi ne lihapullat muuta kuin jauhelihaa vai ja mausteet, niin hyvää tulee. Kyllähän niilläkin hyvää tulee, ei siinä mitään, mutta nyt haetaan semmoista oikein mehevää mureita ja maukasta, niin ei mitään semmoista grilliateriaa, vaan muuta. Siinä oli muuten vähän jäistä vielä tuo. Onpas liian kylmällä varmaan tuo mun jääkaappi, kun tuo eilissä aamupäivällä otettu sulamaan, niin tuo vieläkin oli vähän näköjään kohmeessa. No, se ei menoo haittaa, kyllä se uunissa siitä oikeenee. Tehänpä silleen, että minä jätän tuon kanankikkelin kokonaan pois. Ja tässä on tätä navettalikkööriä vielä pikkusen jäljellä, se desipantiin tuohon sipulin kerran, niin pannaan sinne vielä roilaus sitä. Saadaan kaloritkin kohtillensa. Ja kai se tähänkin ruokaan pätee se sanonta, että kerman kanssa siitä saa monin verroin parempaa. Noin, sehän löysistyi jo heti siitä kivasti. Kertakierron päälle. Noin. Tästäpä se alkaa syntymään ja alkaisi olla varmasti aika kivaan tuntusta. Noin. Ehkä minä en sitä yhtä enempiä nyt vaivaa. Pannaan se hetkeksi tuonne kaappiin vetäytymään ja sillä välin kuoritaan pottuja vähän tuota mussia varten ja rupean valmistelemaan kermakastiketta. Nyt on siis pullat uunissa ja asteita on 225 ja vartti suurin piirtein riittää noille pullille. Täällä on kastikkeessa nyt 50 grammaa voita ja tähän mä heitin. Ruokalusikallinen ehkä suurin piirtein voita, jauhoa. Nyt on liian monta rautaa tulessa, annan vähän lisää. Niin, lähdetään tekemään kermakastiketta ja näitä. Tässä tulee semmoista oikein maukasta aika helpoilla aineksilla. Ainahan tätä voisi viritellä vaikka millä, mutta joku pitää olla helppoa. Mä aloitan naurattamaan tämä asia, kun on kermaa lihapullissa ja on kermaa kastikkeessa ja voita käytetään ja sydänkerho kiittää taas kerran, mutta minkäs teet? Eihän tää varmasti ihan joka päivästä ruokaa ole, eikä tarvi ollakaan tämmönen mättöruoka. Mulla on itse asiassa yksi tärkeä syy tässä tehdä tämmönen vähän juhlavampi setti, mutta enpähän tässä nyt sitä sen enempää mainostele. Jotkut saattaa sen ehkä tietääkin. Menipä ruskeeksi. Ei mun tuohon pitänyt koskea, kun tähän
just tähän lieteen. Nyt on muuten tymäkkää. Tänne pannaan nyt varovasti vettä ja sekoitellaan. Nyt tuli tumma kermakastike. Kenties. Otti aika nopeasti väriä nuo jauhot. Ei se mitään. Nyt sinne pannaan sitä kermaa, että saadaan se kermakastike aikaan. Tätä havutellaan niin pitkään, että alkaa olla valmista tuolla uunissa. Tästähän me eteenpäin mennään. Tähän mausteeksi suolapippuri. Jos on hunajaa, sitä voi pikkusen laittaa mätä ja ripottaa sokeria. Eipä se paljon muuta tarvii. Ei kun silivuplea ja otellaan. Välikatsauskastikkeeseen. Tää on alkanut aika hyvin saostua jo. Ja makutestiä. Intuitio. No nam. Herranjestas. Sehän meni nappiin kuin mikä. Vähän liikaa ruskistui kyllä nuo jauhot tossa, mutta muuten kyllä ihan kermainen kastike, ei siinä mitään. Aavistussinappia voisi tehdä muuten ihan oivan terään tähän. Ei mikään hullumpi ajatus, täytyy harkita. Mutta jätän sen teillekin harkittavaksi. Nimittäin kohta alkaa olla lihapullat valmiita, ruvetaan rakentamaan ateriaa. Tämä saa vielä hautua tässä hetken aikaa ja muuten on kaikki valmista. Ei muuta kuin lautasta ja haarukoita ja veitsiä ynnä muita kohti. Siitähän se annos rakentuu. Aloitellaan vaikka tuolla määrällä. 8 pullaa, mä pannaan se 9. Voi vastata oikein kysymykseen, että monta söit. No sitten tämä kastike, mikä nyt ei kuvassa näy, no nyt näkyy. Tämä olisi saanut vielä hetken muhi, että tämä tuli pikkusen liian myöhään laitettua tulemaan, mutta yhtä kaikki, tämä maku on jotain niin taivaallista, että tehkää itse kermakastikekin, niin ette ikinä enää halua ostaa pussijuttuja, koska tämä on vaan niin paljon itse tehtynä parempaa. Niin kuin on myös lihapullatkin. No onpahan ne kuohkaita ja pureita. Aini joku mulle sanoi, että elää perhanaa syö siinä kuvatessas, kun se maiskutus kuuluu niin hirveästi. Pyydän anteeksi, oli pakko. Mut joo, siis ihan jo silläkin maistun, että en turhia kehu teille. Kyllä tää oli hyvä. Tietenkin joku olutkastike tai joku vastaava muu kuin kerma olisi ollut parempi tässä, kun kermaa käytettiin jo pullinkin ja muuta, mutta ei parane valittaa. Yrttiä olisi ollut hyvää, persiliaa, jotain tämmöistä olla tässä mukana. Totta kai tämä ei ole mikään krumeluuri viritelmä, vaan tämä on ihan perussetti. Salaattikin puuttuu, mutta sovitanko, että se on tuolla kameran takana toisella lautasella, niin kuin pitää ollakin, koska ei sitä pelkkää lihaa ja perunaa syö. Niin mutta näihin kuviin ja tunnelmiin tällä kertaa Pesolan pihvilihasta valmistetut lihapullat, oikein maukkaat sellaiset, perunamuussi ja kermakastike, niin mikäs sen parempaa. Nälkä siirtyy. Palataanpa seuraavalla kerralla uudelle asialle. Asian pariin palataan. Moi moi.